menossa päälle, mikä on niinku valmennukselle kyllä haaste sitten karsii semmonen hyvän olon tunne pois. KalPan kolmosentteri Joni Ikonen aloituksessa häviää kuitenkin kokeneelle Ville Koholla ja sitten vähän lipsahtaa myöskin Kodlan hanskasta kiekko. Menee kuitenkin sivuun. Oksanen lyö päätyyn. Elmeri Kaksonen kamppailee Mikael Seppälää vastaan ja Kaksonen sieltä myöskin kiekkoa hakemaan. Kovaa tulee KalPa oman maalin taustalle ja pyrkii nyt nopeasti puhkaisemaan keskialueen, mutta hyvin tulee Ville Koho jälleen katkaisemaan tämän hyökkäyksen. Ja sitten Elmeri Kaksonen hyökkäyssuuntaan. 2 minuuttia pelattu Kuopiossa ottelun avauserää. Nopeat levitykset Mikko Nuutiselle. Nuutisella on vaikeuksia. Syvältä lähtee karvaamaan myöskin Saku Salminen, SaiPa nelosketjun sentteri. Frans Tuohimaalle kiekko. Tuohimaa levittää omaisesti tuolta laidalta, kun on tullut sinne takapatiaan. Huomaa, että niin kuin itseluottamus on korkealla. Aina ollut hyvä, tunnettu hyvästä laukauksesta, mutta nyt ne, on niin kuin, ne ei mene tuonne plekseihin eikä mihinkään, vaan ne on niin kuin määrätietoisia. Niillä on tarkoitus. Näin tulee Nuutinen. Kova syöttö laitaan ja siitä KalPa. Savilahti Nagander puolustaa. Hän kuitenkin pyöräyttää edelleenkin Ikonen. Sitä pääsee Jonathan Tanus kiekkoon. Ei saa pelattua keskialueelle. Nuutinen uudemman kerran pyöräyttää siitä peliä jälleen käyntiin. SaiPa on siis rikkonut seurahistorian voittoputken jo tällä hetkellä. Ennen iltaa 9 perättäistä voittoa. Se hakee sitä 10 ja se alkaa sitten olla jo harvinaisempaa liigahistoriassa. Nimittäin ennen tätä 19-10 voiton putkea on liigahistorian aikana kaiken kaikkiaan nähty. Näin SaiPa kääntää hyökkäystä. Urho Vaakanainen. Vaakanainen, joka ei vielä tällä kaudella maalitiliään ole pystynyt avaamaan. Otetaan sinne päätyyn hellästi taklauksella. Kiekko pyörii edelleen KalPan alueella. Anssi Löfman. Hyökkäys suuntaan. Leskisen laukaus nousee mailoista yläilmoihin. Ja sitten vedetään sellainen poikittainen maila, että tulee tämän ottelun ensimmäinen rangaistus. Se tulee SaiPalle, joten Kodla pois maalilta. Ja tästä peli katko. Ja kyllä tämän alivoiman. Ja vielä kun tulee Topi Nättinen, päätyy pelaamaan maalin eteen. Kaksonen laukoo ja Kodla on loistava torjunta. Siinä sekoaa sitten KalPan pakka viimeisillä sekunneilla tästä ylivoimasta. Ja näin on sitten taipalus takaisin. Topi Nättinen tulee. Nättinen, joka on saalistellut 2 viimeiseen otteluun 3 syöttöpistettä, laukoo mailoista yli. Hyvä kohdalla. Ja SaiPalle silloin 4-3 vieras voitto. Leskinen, Seppälä, Leskinen, Kantolalla laidassa tilaa, siihen tulee kuitenkin vielä Anssi Löfman iholle ja pelaa tilanteen kyllä esimerkillisesti loppuun asti. Leskinen rauhoittaa puolustukseen, sitten jälleen Kantola, Kantola dumppaa kiekkoa päätyyn, Vaakanainen levittää toiselle puolelle, siellä on Tommi Jokinen, KalPa kapteeni, joka riistää kiekon. Uusi peli syvään. Ikonen ei tähän ehdi. SaiPa pääsee kääntämään, mutta Ikonen ajaa heti oman miehensä kiinni. Ratski. Hyvä syöttö. Nikko levittää toiselle puolelle Löfmanille. Löfman kamppailee. Tiedät sä irtonaista, että kyllähän tää on kova vaihe. On. Niinhän sitä sanotaan, että yleensä tässä vaiheessa punnitaan aika paljon. Jopa vielä tammikuun ennen kuin sitten kevät alkaa häämöttää. Kiekko Urho Vaakanaisella. Vaakanainen antaa Nättiselle. Nättinen kova levitys. König ei pääse hyökkäysalueelle. Hyvin ottaa KalPa vastaan. Lukka kuva takana ja hyvin se lähti ranteella, mutta ei vielä kauden toista osumaa Eetu Luostariselle. Siinä oli nimittäin makoisa kuitin paikka ja tasoituksen paikka tähän erään loppuun. Jonathan Tanuksen maalilla siis. SaiPa johtaa kamppailua 1-0 ja viimeinen parikymmentä sekuntia. Ja rullaa kellosta. Vielä tulee SaiPa, mutta Löfman on erittäin kova. Kova valuutta. Lasse Lappalaisen levitys. SaiPa liikuttaa kiekon päätyyn. Siinä on Leskisen puolustus. Sitten Ikonen.
Nosto laitaan, Taipalus tulee jälleen vastaan ja SaiPa pitää paineen hyökkäysalueella. Kodla lähtee pilkkimään siitä mailan ja näin on seuraava KalPan rangaistus tulossa. Löfman Tuohimaa lähtee maaliltaan pois. Seppälän taklaus, sitten iso maali. Reilu kahdeksan minuuttia ottelun toista erää pelattu. Eetu Luostarisen tämän kauden toinen osuma. Nyt 8 tehopistettä. Alexander Ruuttu ja Otto Leskinen kavennusmaalin syöttäjät. Savilahti Nagander. Kiekko kiertää kulmaan. Sieltä Cody Koenig pelaa viivaan. Maalahti taidokkaasti pyöräyttää viivalta, mutta sitten alkaa jo liiallinen hyvän olon tunne hiipiä Puserin, että näinkö tässä rallatellaan. Toiseen suuntaan tulee Nuutinen. Savilahti Naganen edessä, Janne Tavi hakee kiekkoa päädystä, Maalahti puolustaa. Sitten kääntö Nuutiselle ja laukaus lähtee ylä. SaiPa kääntää maalin taustalta ja rangaistus on KalPalle jälleen tulossa. Savilahti Nagander pääsee vielä laukomaan. 2016 runkosarjassa yksi maali IFK-paidassa. Vähän on ollut tuhnuista Taipaluksen maalin teko. Toki siinä vähän loukkaantumisia on myös ollut. Jatketaan. Reilu 5 minuuttia toista erää pelaamatta. Kiekossa Savilahti Nagander. Ikonen mailalla välissä keskialueella. Luostarinen kaksonen kamppailu päätyy. Seppälä tulee apuihin. Edelleen kaksonen painii ja Ahti Oksanen ilmoittautuu myös kapinaan. Näin sieltä lähtee sitten Seppälä liikkeelle kiekon kanssa. Takakarvia tulee, mutta Seppälä nostaa vahvasti. Lappalainen. Ikonen pääsee siitä lähtee Ikonen. Nyt tulee sellainen poikittainen maila, että siitä tulee rangaistus. Ja se tulee SaiPalle. Lasse Lappalainen ottaa 2 minuuttia. Kodla pois maalilta. Jokinen. Salminen ajaa miestä sinne laitaan. Edelleen Jokinen pyörittää ja nyt sitten peli. Ja KalPa ylivoimaa pyörittämään. Tämän aloituksen ottaa kuitenkin Cody Koenig. Ja siitä ensimmäinen purkukiekko. Santeri Lukka. Lukka lähtee avaamaan. Topi Nättinen SaiPan kärkikarvaajana. Tommi Jokinen tulee hyökkäysalueelle, tulee keskeltä. Sen jälkeen levitys kohti viivaa. Ja siitä Riikola. Jokinen. Kantola on tuossa neljän keskellä ja siihen ensimmäinen kiekko tulee ja Kantola liruttelee jäitä pitkin ohi. Lukka. Kantola. KalPa saa hyvin tuon ylivoiman käyntiin. Kantola! Tuohimaa torjunnasta kiekko eteen ja siitä tulee Nättisen purkupaikka ja SaiPa pääsee myöskin vaihtamaan alivoimaa. Ja samalla käynnistyy toisen erän 2 viimeistä minuuttia. Ikonen syvältä karvaamaan. Näin viiveellä lähtee SaiPa liikkeelle. Siitä punnertaa hyökkäyssuuntaan Jonathan Tanus. 2 maalia tänään. Ei pääse etenemään päätyyn asti. Kantola. Laidalta vielä Jokinen tilanteeseen. Koenig puolustaa. Maalahti. Pistää pystyyn. Siitä hyökkäys vauhtiin. Seppälä puolustaa hyvin. David Goodwin jää sinne laitaan. Kiekko ränni, Savilahti Nagander, kääntö maalin eteen. Siinä on Seppälä. Nikko tulee erinomaisesti tilanteeseen, Seppälä. Sitten iskee päälle myöskin Roy Ratski ja ristää kiekon. Nikko. Ei saa kiekkoa haltuun. Ja näin KalPa ottaa kontrolli, hyökkäys päätyy, poistuu sitten samalla. Pitkän kiekon jälkeen itse vaihtoon. Ratski. Löfman jakaa siihen keskustaan. Nyt on tullut Kim Strömberg myöskin sitten hyökkäykseen SaiPalta, joten mielenkiintoista on nähdä, mikä on Strömbergin panos. Tässähän on oikein syntymäpäivä onnitteluiden rypäs käynnissä. Joni Ikonen.
Ei pysty haastamaan Saipa puolustusta. Vaakanainen. Siitä levitys. Carson avaussyöttö jää keskialueelle. Nyt tulee KalPa hyökkäykseen. Loistavasti palla. Savilahti Nagander. Ruotsalaispuolustajan siirto Riikola. Kaksonen ei pääse riistoon. Ikonen. Ikosen avaus tulee laitaan. Sitä ei kuitenkaan kunnolla saa. Liigadebutantti Juuso Könönen haltuun. Sitten Ikonen uudestaan hyökkäysalueella kiekkoon. Kääntää sinne päätyyn. Näin lähtee Mikko Juusola. No sitten jälleen molemmat liigadebutantit Juusola ja Könönen jäällä. Löfman haastaa siinä laidassa, mutta Jokinen suojaa. Edelleen Jokinen jättö taustalle. Ikonen. Lappalainen puolustuksessa. Ikonen. Kovaa kamppailua ja vääntämistä käydään. Lopulta Saipa tulee, mutta siitä ei sitten Salminen. Se nimenomaan aika kypsää pelaamista, ainakin nämä ensimmäiset minuutit johtoasemassa, kun sitten jälleen Ikonen lähtee jo aloitus. Voiton jälkeen rakentamaan ja KalPa ottaa riiston hyökkäysalueella. Tavi. Jättö laitaan. Siitä peli keskustaa, mutta liian vaikeaksi menee. Keskialueelta kääntö. Wilson. Lähtee painamaan päätyyn. Taipalus puolustaa. Vahva vastataklaus Wilsonilta. Nuutinen. Sitten tulee jälleen tilaa. Nyt on paikkaa Tavilla ja laukaus, mutta tämän tuohimaa ottaa pois. Ai. Siinä oli niitä paikkoja vastaan sitten. Vastaan KalPa saa kiekon, mutta ei ole saanut vielä ylivoimaansa kunnolla pyörimään. 50 sekuntia rangaistusta on kulunut. Riikola. KalPa vaihtaa ylivoimamiehitystä. Puolustajat Riikola, Lukka jäälle ja Riikola pistää pystyyn. Näin tulee Ikonen. Hyökkäysalueelle liinat kiinni. Ratski on siinä, mutta ei pääse purkukiekkoon. Sitten maalille tuohimaan torjunnasta ulos. Ja Roy Ratski on juuri oikeassa paikassa selvittämässä tilannetta. Samoin on kaikki irtokiekot, että kun tulee rebound tuonne Saipan maalille, niin siellä on Saipa pelaaja aina putsaamassa sen pois. Siitä maalin edustalta puolestaan näitä ylivoimamaaleja tänään Saipa on iskenyt. Siinä ei KalPa ole ollut hereillä, mutta nyt kiekko on maalille ja siinä on seuraava paikka. Kodla. Levitys laidalle. Ja näin lähtee jälleen viiveellä KalPa rakentamaan. Nuutinen. Ikonen. Ikonen haastaa, ohittaa Löfmanin keskialueella. Sitten on Lappalainen vastassa edelleen. Kiekossa kuitenkin Ikonen. Ja näin kääntyy. Roy Ratski. Tulee hyökkäys alueelle. Siihen pysähtyy kuitenkin Ratskin matka. Löfman antaa tukea taustalta. Kiekko Ikoselle vain hetkeksi. Jälleen Ratski lähtee haastamaan. Ei pääse kuitenkaan laidasta irti. Kova kamppailu pelaamista. Nyt on vauhdissa Janne Tavi. Tavi tulee hyökkäysalueelle, mutta välittömästi siinä on kuitenkin jo Kim Strömbergin rinnalla. Tavin uuteen yritykseen. Tämä pakki ja se kyllä tekee sen, että se pakki seuraava kerran, kun se meinaa tulla ajaa, niin se vähän varoo. Se vähän ottaa vauhtia pois. 23 ottelua tällä kaudella, nyt tehot 8+8. Tänään yksi syöttöpiste Kunikille tilille. Kunik päätyi kamppailussa. Tanus ei saa kiekkoa matkaan. Ikonen. Nosto. Tanus peittää tämän. Dumppaa kiekon päätyyn. Siellä on Lukka paikalla ensimmäisenä. Nyt on Nättisellä hyvä vauhti. Maalahti keskialueella. Näin tulee sitten Nuutinen. Ja näin sitten Saipa vauhtiin. Salminen tulee. Riikola pääsee pysäyttämään. KalPalla jälleen kontrolli. Lukka. 13 minuuttia erästä käynnistyy. Nyt tulee Ikonen keskeltä sisään. Siihen pääsee kuitenkin edelleen Salminen väliin ja poistuu vaihdon puolelle. Lukka. Lukka jälleen rauhoittaa ja KalPa hakee viiveellä. Nuutinen. Maalahti päätyyn ja tästä tulee pitkä kiekko. 7.40 varsinaista peliaikaa jäljellä. Aloitusvoitto Ikoselle.
Pakki levitys ja Lukka. Riikola. Riikola pistää pystyyn hyökkäys suuntaan. Tavi jättö suoraan Kynikille ja siitä kääntää Kynik hyökkäystä. Näin tulee Jonathan Tanus ja lähtee haastamaan. Pelaa Lättiselle. Lättisen hyvä laukaus, mutta Kodla poimii tämän. Nuutinen kääntää. Tavalla. Ja hakee siis neljättä perättäistä vierasvoittoa. Vierasotteluthan SaiPalla jatkuvat sitten vielä huomenna, kun joukkue tästä pelin jälkeen matkustaa Mikkeliin ja kohtaa lauantain kamppailussa Jukurit. KalPa sen sijaan pelaa vasta ensi viikon keskiviikkona seuraavan kamppailun ja silloin Helsingin IFK:ta vastaan vierasottelu. Näin tulee Riikola, viimeisimmän KalPa-maalin tekijä. SaiPa puolustaa kulmaan, edelleen Riikola peli viivaan. Siitä kuitenkin Ikonen ja tulee Riisto. Näin lähtee Jonathan Tanus. Tanus, jolla myöskin kaksi maalia tänään plakkarissa, antaa Nättiselle. Nättinen liikuttaa jättöviivalta ja siinä on seuraava hakumaalin eteen. Tämä syöttö menee hieman ohi, mutta se oli hyvä idea Kalle Maalahdelta. Kynik. SaiPa liikuttaa kiekon. Savilahti Nagander laukoo. Ensimmäinen jää matkalle. Ja siinä Nuutinen ottaa yhden ison blokin, mutta Maalahti levittää. Nyt on SaiPalla henki päällä. Nättinen. Nättinen heittää maalille. Siinä on Tanus mailalla välissä, mutta kiekko on edelleen siinä laidassa. Sitten hakemaan Roy Ratski. Ei saa keskitettyä kiekkoa ja KalPa pääsee kääntämään. Ikonen. Syöttö laidalla ja Ikonen hakee jo keskustaan. Vaakanainen puolustaa Löfman. Pääsee jälleen kääntämään. KalPalla kuitenkin kolme miestä pelin alla. Seppälä. Strömberg pääsee kiekkoon. Pelaa siitä maalille. Carson. Heittää rännistä toiselle puolelle. Strömberg. Salminen. Salminen edelleen kiekossa. Strömberg. Seppälä. 3 minuuttia varsinaista peliaikaa jäljellä. SaiPa johtaa 4-2. Näin tulee sitten KalPan hyökkäys, mutta tässä on Lappalainen peittämässä syöttölinjan. Nyt keskustasta väkisin punnerusta, mutta ei saa Ikonen kiekkoa. Ja sitten on menossa Goodwin. On menossa puolittain läpiajoon. Ajetaan kuitenkin vielä kiinni. Ja kiekko pomppii Tavin kautta päätyyn. Edelleen Goodwin. Tanus. Runkosarjassa sijalle 4. En olisi ihan veikannut kauden alussa sitä. Näin se vain menee. Näin lähtee Lukka käynnistämään KalPan ylivoimaa. 6-4 vastaan huolimaton syöttö Jokiselta, huolimaton vastaanotto. Riikola välittömästi sinne antaa Ilmeri Kaksonen painetta. Tänään Kaksosella siis 2 syöttöpisteen ilta toistaiseksi. 1,5 minuuttia kellossa aikaa. Lukka pistää jälleen Jokisen jalkoihin ja Kaksonen lukee tilanteen. Sekunteja kuluu koko ajan. SaiPa tietää, hiekka tiimalasissa valuu tällä hetkellä lappeenrantalaisittain edullisesti. Syöttö Vaakanainen. Riikola tulee siihen haastamaan. Vaakanainen saa kiekon laitaan. Löfman kamppailee. KalPa ottaa kiekon ja Kantola siitä hutikutia ja tyhjä maali on edessä. Ja ei synny vielä. Sitten on Löfmanin paikka ja se on tämän ottelun ratkaisu.